Kuulitko mun tavoitteet tälle päivälle? Saada housut jalkaan. Niin, sit vähän pizzaa. Ai niin, sitä rasvaa. Otetaan 2 pussia. Tää on aina tämmöstä sinnan kaupassa. Ei kun ihan oikeesti, kun äiti joskus... Nyt se lähti mukaan. Voit sä kantaa ton korin, kun mä kannan tän? Näin meillä parkkeerataan. Keskellä parkkipaikkaa. Kato nyt, mitä sun auto teki mulle. Joo. Nyt mennään kakkuostoksille, koska mulla on tänään suhte. Okei. Täällä ei oo kakkua. Siivon vessan. Sä siivoat keittiön, mä menen suihkuun. Ei kun ensin nyt synttärikahvit. Ai niin. Taajamme. Maistuuko tää kahvimashitilta? Tervetuloa! Moi! Mitäs kakku tänne oli? Suklaamoossi. Suklaamoossi kakku. Kato! Kyllä sä ton kakun leikkaamisen osaat. Mikä on semmonen vihreäntä syvä viini? Kumi. Best party ever! Nyt vedetään! Lähetään! Kiitos! Tää videologi juttu on niin lame. Älä. Sano uudestaan! Tää on niin lame. Mennään äkkiä! Laitetaan oma videologi. Joo, no niin, moi! Mä Make, mitä kuuluu? No, Aba on meidän kuvaajana. Meillä on nyt tämmönen uusi ohjelma, että tää dokumentti kävelystä asunnolta baariin. Best trip ever. Meillä on nyt tässä matkajuomaa. Näytä vähän. Tässä on mulla tämmönen ja Aballa on sit tommonen. Pakkasta on arviolta noin -7 astetta. Mutta onneksi Hyvinkään baariyhdistymään on matkaa vain noin 500 metriä. Joten aika menee ihan nopsaa.